Väli go! Väli go! No, älä sieltä takaa. Ti voi essere a Norga. Tuva, tuva, mene vaan. Ei pysty olemaan tässä. Ai. Tuolta on kyllä vaikea päästä alkuun. Mä käyn heittää tuon niitten granaatin takaa sen tonne. Wow! Ei mä sit heitäkään. Yks pois. Mä heitän, hei Jarkko! Teidän jonkun granaatti on tässä, mä annan sen teille takas. Älä ammu mua! Täällä on jonkun naatti, ottakaa takasi. Ottakaa takasi. Mä menen viiloon tänne. No niin, hyvä. Paitsi et omaa tampu, mut on sun vaan. Omaa tampuu. Sori. No niin. Omaa tampuu. Hyvä, että teillä oli ihan palkitsemat aina. Ota, pistää se toi tänne. Menkä päällä, menkä. Nyt täytyy just tunkea. Okei, hyvä. Joku tippu tuot kauempaa. Joo, tulkaa raadot vaan. Me saadaan lisää hyväkkäjiä. Noniin. Tippu. Sitten tuossa oikein. Yks pois. Lisää pois, pimeä tyhjä, tulkaa vaan!
Joo, täällä tyhjä, täällä tyhjä. Joo, okei, okay, hyvä. Hyvä, hyvä. Mä taisin osua kyllä äijänkin, mutta me ammuttiin kyllä toinen toisemme. Mennään respa. Tuu vaan ulos sieltä, tuu vaan ulos sieltä, niin me päästään alas. Kyse, kato hei!